miehet ovat siinä suomalaisten perässä. Suomalaisten panos on vahva. MC Keulamies on täällä. Kulmeri numero 2 hänen edellään, Ruskanen perässä. Ja Ivo iskee yö. Koko ajan pitää remmiä tiukalla. Nyt komentaa siihen malliin, että täällä on ukoilla todellakin hoppu. Tämä on yllättävän kaukana aamun, no, se vielä kauempaa. Kyllä, aamun se on tosiaan tuossa Ruskasen kanssa mittelee yhä. Ja Ivohan iski muuten todellakin tiukkaa, tuimaa tahtia. Ja nyt ei höllää kyllä yhtä. Eli ei kautta höllätä enää. On pitänyt kireellä remmiä tuossa nousussa. Ahistanut ahtaalle näitä kavereita, joita löytyy loppukirja, jotka ei välttämättä ole hapenoton kyvyt. Maksimi hapenoton kyvyt, niin lahjakkaita. Ja siellä iskee yhä. Näille niin sanotuille helpoillekin pätkille, jos tässä nyt ihan sellaisia on, kohti Brunnebergia. Ja hienosti Hakola siellä kolmantena, Hyvärinen neljäntenä. Aivan, ne on upea suomalaispanos tässä kilpailussa. Nyt on kunnon rallia. Hyvärinen on siis tuo 27 pinnaa tänään jo kerännyt. Niskanen johtaa kilpailua, mutta siinä ovat sitten Hakola ja Hyvärinen tuossa kärkiviisikossa mukana. Nyönget siinä välissä. Valnees myös on mukana tuossa kakkosena. Valnees tällä hetkellä Ivo Vilkaisen nopeasti taakse ja näkee, että kyllä tää letka venyy. Ja Gläbut tuossa Mohkin takana, noin siellä 15. Ja 26 Steenshagen siinä parantelee sitten omalla kaistalla sijoituksia. Mutta kyllä nyt Niskanen katsoi, että pari metriä on takana rakoa, ei muuta kuin antaa mennä vaan rampan kalkattaa. Ja siinä sitten viereisellä ladulla, kuten Musti totesi, numero 26, Matti Steenshagen. Hän on siis Skandinavian Cupin keulamies. Siinä on Hakola kolmantena, Hyvärinen neljäntenä. Hyvärisen perässä on Nyönget ja Valnees ei anna tuossa periksi. Valneeskin on kehittynyt tässä normaalimatkojen kilpailussa oivaksi tekijäksi. Poromaa nousee esiin ja siinä oli muuten kolari lähellä. Nyönget ei sitten katsonut lainkaan peilistä, kuka siinä rinnalla oli, mutta ei haavereita. Suomalaiset peräkanaa. Ivo keulapaikalla, Valnees nousee hänen rinnalleen. Eli kyllä tämän viimeisen kierroksen rypistyksellä toki tässä porukkaa on pudonnut kyydistä, mutta valtava nippu siinä on vielä mittelemässä palkintokorvisijoista. Ja ykkönen ja 12 ei ollut tässä nyt. Joo. Elikkä keltaliivi ja numero 12. Keltaliivi on porukan hännillä tällä hetkellä tuolla. Kumies siitä on pudonnutkin tietysti tuossa. Se on Bögel, joka on pudonnut. Elia Barb. Nox, Florian Nox, 39. Siinä porukka keskivaiheella on, vaikka kaatui, niin on mukana tuossa. Ja Lauri Vuorinen on joutunut tällä kierroksella sitä antamaan periksi, tulee tuolla toiset viimeisenä tätä letkaa. Niskanen, Valnees, aktiivisia tuossa, latujen keulamiehet. Hakola ilmistää tuimasti. Poromaa noussut esiin Pellegrino, että nyt hyvän kilpailu. Pellegrino pyrkii seuraamaan tuossa Niskanen, Valmees, Poromaa, Pellegrino, Nyönget. Siinä on viiden kärki ja sitten Hyvärinen ja Hakola mukaan siihen jonkin verran repeili. Herkullinen tilanne sinänsä. Kolme suomalaista taistelemassa palkintokorkisijoituksessa. Älä muuta sano. Tämä on uskomattoman hieno mittelö. Meillä on vielä se yksi väliaikapaikka tulossa tuolta. Yksi nousu pätkä vielä ennen kuin lähtee stadionille laskuja. Pitkä lukusuora. Ja tässä, kuten olette huomanneet, niin Ivo Niskasella on erinomainen muisto suksissaan. Ville Poromaa on siinä nyt. Poromaalla on myös tiukat sukset. Hyvärinen valmis iskemään vielä tuohon. Hirvittävä hoppu koko porukalla. Hakola siinä mukana kymppiporukassa tällä hetkellä. Kulmer pyrkii hänen edelleen, Sör myös. Ja kärjessä on kyllä eloa valtavasti ja nyt iskee Poromaa. Nyt iskee tuohon tiukasti Hyvärinenkin. Omalla kärjessä, kyllä, Niskasen edessä on Poromaa. Niskanen ei ole nyt päälliköimässä tähän nousupätkälle. Siltä näyttää, katsotaan mitä tämä nousu sitten tuottaa. Ruotsalainen on terävä tuossa. Tuudeskiillä yhdessä kilpailussa oli kakkonen. Hakola nousee, Hakola ohitti tuossa Niskasen. Ja Risto nousee mukaan mittelöön. Hyvärinen kolmantena, neljäntenä. Ja siinä Hakola on Pellegrino perässä. Poromaa, Valnees, Nyönget, Steenshagen, Pellegrino, Hakola, Hyvärinen. Tuossa on se mittelö, kärkiporukka ja Valdees täällä eilen jo sprinttivoitto. Iskevät tiukasti, pystyykö vielä tässä esittämään, että suomalaiskaksikko Hyvärinen nouseeko palkintokorokkeelle vielä suomalaiskiittää. Nyt alkaa voitto karkaavan Norjan, kyllä vain Valdees, mutta mitä te pidät Hyvärinen? Iskee tiukasti ja Hakola vastaan ruotsalainen Poromaa toiselta puolta norjalaisia. Ja Paus sentään norjalaiset tässä juhlivat nelosvoiton.
paras suomalainen tänään maalissa on kuudenneksi sijoittunut Perttu Ylärinen. Tiukka mittelö, Hakola yhdeksäs. Tässä loppu revityksessä norjalaisten kaistat vetivät Valnes, Nyönget, Kulber, Stenshagen. On tää nyt merkillistä. Aina nämä huonomaan miehet sinne vaan tyrkkäävät. Pellegrino. Ne on käynyt kesällä lenkillä. Ja Perttu Hyvärinen kuudes tänään. Olihan se Pertulta vahva kilpailu ja samat sanat pätevät Risto-Matti Hakolaan.